Hyvä. Ei vittu, tää meni ihan huuruun. Saatana. Tästä lähtee. Ei, tää vittu. Se menee pilalle, Jesko, täällä. Ei, ota olla. Jätkät hehkuu, saatana. Eikä oo lisää syttymään. Mikä taskapeli? Ei, mä menin vaan poseeraan ton kameran. Eihän mä nyt muuten. Ai vittu. Nenäkarvat on muuten aika kuule. Ai. Mut ei, ai. Huppa, hei ja. Hyvät on löylyt. Minä. Onhan hyvä lautelle se. Ai perkele. Mä olin just tulossa, mut joku... Jätkä niin just puhasi, joo eeppistä. Jätkä huijaa. Joo. Tasapeli. Täällä on muuten kuuma. Ai joo. Älä puhaa, älä koko ajan. No mä hengitän. Ei. Tuosta naamaa kyllä lähellä, vittu mä hyvin puhun. Nyt kyllä kameramies lähtee. Tiedätkö mitä? Ei vittu, jos se räppylää nostaa kun alkaa. Rupee kyynärpakki palaamaan. Hei, Karomme pulloon. Tasapeli, mikä? Olipa muuten. Jos oli vielä tasapeli, niin sit mennään munasilteen. No niukkinaukkua. Sen verran mä varjelen jotain, vaikkei se ole mitään varjella. Näin se lähtee kohdalla sieltä löytyy. Katsokaa mikä mulla on päässä. Kehe. Siis ilman sitä sä oot kestänyt näinkään kautta. Ootko te siellä ollut oikeesti siis vaan? Eikö ne oo sen näköisiä? Olihan lämmin. Vai tykkäsit? Ei, vähän ehkä voisi. Lapipa kahvia. Ensi joulu. Voi teitä. Käy ensi joulu. Oliko tasapeli? Käy ensi joulu.